Teletorn played an important role in the restoration of Estonian independence. What Teletorn means for Estonians today? Yes, indeed. TV Tower is not only an extraordinary building for Estonians, but it also called us a symbol of our freedom. And lots of people are still gathering every summer to celebrate these events from 1991. But I think it all has created very good positive attitude among locals, and so far we have more than almost half of our visitors are locals, and I think today we are more looking to the future and representing modern Estonia. We are introducing our achievements from technology and scientific areas, and also our services are innovative and inspiring people to think out of the box and do new and crazy things as well. Why tourists should visit in the Teletorn? What is the best thing about it? I think first of all it's a very good opportunity for even for a very short time tourists to get out from the city to see really a good overview of Tallinn and also Estonia, how beautiful is our coastline here and how green is Tallinn. And as we have many additional services and things to do, then very often people who come here, they stay here longer than they expected maybe, and they always say that it has been very interesting experience and we are very happy about it. And of course most specific and fun opportunities walk on our edge. I love it. Minä olen Aire, olen täällä Tallinnan televisiotornissa asiakaspalvelija ja opas. Mikä paikka on Tallinnan televisiotorni eli Teletorn? No, Tallinnan Teletorni on semmoinen erikoinen paikka. Viron kaiken korkeampi rakennus. Se korkeus on 314 metriä. Mitä kaikkea Teletorn tarjoaa matkailijoille? No, meillä on niin paljon tehtäviä tällä. Eniten on se näköalatasante 170 metriä korkealla. Se on 360 astetta. Se on mennä kävelemään ympäri tornia täällä sisälläkin. Ja täällä on lattialla, meillä on laittanut kaikki maailman pääkaupunkit. Kuinka pitkä matka on tästä TV-tornista. Suomeen on 83 kilometriä vaan. Meillä on vielä tietää tornin historiasta, sitten on meillä viranlaisten saavutuksista, että on ihan paljon, ja erikoisnäyttely myös. Minkälaisia aktiviteetteja Teletornissa on tarjolla hienojen näköalojen lisäksi? No, aloitetaan alhaalta. Ulkopuolella meillä on lasten leikkialue. Ja kesällä on siellä ulkopuolella myös leikkimässä mitä maskottimme, ulkomaalainen Eti, semmoinen vihreä mies. Ykköskerroksella meillä on myös ihana matkamuistomyymälä ja sitten TV-studio. Siellä voi laittaa sähköpostin uutisia, voit itse tehdä niitä. Toisessa kerroksessa meillä on tornin historianäyttely ja 3D-elokuva, semmoinen hauska komedia. Täällä ylhäällä 21 kerroksessa, missä me ollaan nyt tällä kerroksella, meillä on semmoiset valkoiset robottisienet, missä sisällä on Viron saavutuksia, mistä me ollaan maailmassa tuntuja. Ja tällä kerroksella myös on fotoboksi, saa ottaa kuvia itsestäni Tallinnan TV-tornissa. Ja myös täällä ylhäällä meillä on Pohjois-Euroopan kaiken korkeampi ravintola, me Taivas. Huhtikuussa, toista huhtikuuta, meillä on porrasjuoksukisa täällä TV-tornissa. Se saa juosta portaita ylös 870 porrasta. Pitkä matka. Kaiken nopeammin mies on tullut ylös 4 minuuttia ja 10 sekuntia. Nyt on teidän vuoro. Ja myös nyt toukokuun alusta tulee meillä tornin semmoinen hauska Neuvostoliiton aikainen näyttely, Banaaneja ei ole. Ja jos sulla on korkean paikan kamma, se ei haittaa, koska se näyttely on alhaalla tornin etässä tunnelissa.